Liitäkää vapaana tunkkaisen tuoksuvat termiittini. Tulen kaipaamaan teitä paljon. Materian kuristin on toiminta kunnossa teidän suussa sulavuutenne. Siinä tapauksessa viitsisitkö toimittaa minulle tuon rakennuksen? Yksi rakennus puhelintilauksena. Ja lisää ripaus näkymätöntä marmoria odottamaan pientä toimeksiantavaa vesikastetta. Parahin proffa, tämähän on ylellistä. Valmista materian kuristin soittamaan jokaiseen puhelimeen kaupungissa. Täten pikaisemmin kuin puhelinmyyjän karistus, saamme Chicagon vietyä Plutoon eväskorissa. Sit se on tässä veikat. Leipäjuotto taitaa haluta toimittaa. Täältähän palautetta piisaa, koska 3 Marsin prätkähirtä odottaa sitä malttamattomina. Pomo, prätkähiirihälytys. Ärsyttävän kehno ajoitus. No problem, Pomo. Mun konnat on lähtötelineessä. Siitä tulikin mieleen, Pomo, että pojat pyys kysyä puolestaan niistä liksankorotuksista, mitkä sä lupasit niille. Keskustelemme myöhemmin siitä epäkiitollisesta luupäälaumasta, senkin vuotava voittopiste. Tää tuupuu konnapataljonaparaati. Haloo? Täällä ollaan. Ei anneta hiljaisuuden häiritä, veikat. Haiskahtaa pahasti. Ansalta! Hajotkusta ja hanaa, veikat! Kikka numero 5! Pärjäätkö, iso Veikka? Jee, mä oon okei. Mut joku muu ottamas luuvitosen lounaaksi. Noniin, fillari! Viipu tiskiin! Ota 2 panosta kuumeiluun. Alkaaks jo niinku helpottaa vai? Häh? Ja muista lääkärin määräys. Rauhoitu, lepää ja paljon estettä. Äkkiä Nuikki, käynnistä materian kuristus nyt! Pieninkin vaateenne on syvin toiveeni, koaguloitunut tuorejuustoisuutenne. Anteeksi. Poltit sulakkeen, eikö vain senkin sähläri? Jää vähäksi aikaa hengailee, kaifa. Ne tulee. Nuikki! Luulis lokkien pysyvän loitolla. Pahvipötsestä puhumattakaan. Hei. Mitä toi väärän numeroinen viheltäjä haluu puhelinfirmasta? Olemme linjoilla teidän puhelinterrorinne. Ups. No toi linja en teille pitkää laskua. No, samapa se käydään korjaamalla, veikat. Sitten tehdään Purppuraposki Pallakselle kotikäynti, mikä ei unohdu ihan heti. Kaksvärkit finaaliin. Leipäjuusto alas. Pienpalkolliset, lallileipäjuusto ei kaipaa palveluksianne. Pomo, mistä me tilataan niille tuuraajat? Sieltä, mistä aina ennenkin sekin vaseliini. Parhaat kadetit leipäjuuston Hanttapuli-opistolta. Mut hei Pomo, Motskadihirten takia me jouduttiin antaa päästötodistukset koko koululle. Ei oo enää kadetteja. Hyvän vonkaleen tähden. Niin. On viivytettävä operaatiota ja varrottava tovi. Onhan aika minun puolellani.
Hei, kattokaa mikä kenttäkapina. Ja niin hyvää miestä vastaan. Yeah. Nyt kun se on matkan varrella, niin eiköhän käydä heittää osanottomme. Enko. Ilmahyökkäys! Veikat, tulee väistämätön fiilis, että meitä yllytetään. Nielkää tämä senkin viheltäjät! Kansan nousua. Minä itse täräytän teidät Hornan tuuttiin! Kyllä, tarvitsin tätä. Taitaa yllytys olla ohi. Ja hyökkäys alussa. Mikä tietysti vahvistaa meidän luvan luukuttaa. Hehe, lohka se hymy silloin tällä. Joskus hiiren on tehtävä, mitä hiiren on tehtävä. Mitä me tehdään, pomo? Ulos taistelemaan senkin saamattomuudet! Puolustakaa imperiumia! Uskoisin tämän olevan otollinen hetki tuulettaa meidän palkkatasoa teidän yliorjapiskuruutenne. Senkin degeneroituneet duunarit! Ei käy! Te poistutte nyt häätämään hiiret tai saatte potkut! Kuuletteko minua häätämään historiaan? Ajatteletko samaa kuin minäkin? Sori. Maksetaanko mulle ajattelustakin? Ei kanne mennä kalaan. Skippari jallittaa. Ilman taka-ajatusta valkku leipis taitaa janota takas peliin. Annetaanko sille oikein kunnon 6-0? Se tirisee omassa grillissä, jotta se on harmiton. Antaa se paistua, kun meno maistuu. Okei, mut kai sä tajut, että tää taistelu lässähtää. Parhaimmat kaavat hiirten ja miesten jättää meidät ivalla piesten. Hetki, eihän minä kaipaa heitä. Olenhan minä ökyrikas. Minä ostan uudet apujoulut. Mutta kenet palkkaisin rekrytoimaan konnat opistooni? Joku, jolla on veitsenterävä järki, jolla on viitteellisen opastava rautanyrkki. Ja se joku on... Vapisuttaja. Katso itseäsi pateettisen perfektionistinen plutokraatti purpurapuvussa ja musta limusini, mihin piilotua häviöltä. Niin, aivan. Mutta aika on rahaa, kenraali. Siispä missä ovat konnat, jotka palkkasin valmennukseen? Ei voi tehdä sotakoiria silkkipusseista leipäjuustoa. Mun oli palkattava vihamielisempää aineesta. Niinkö? Kuinka vihamielistä? Yhdentekevää, kenraali. Yhdentekevät sotilaat eivät täällä juhli. Pidän tästä. Juu, itse asiassa pidän tästä oikein paljon. Loistavaa, parahin kenraali. Tämä joukko on oikea täysiosuma. Mitä paikkansa? Tämän valmistumisjuhlan päätteeksi evästän teidät tällä. Älä kysy, mitä voit Chicagolle antaa, vaan kysy, mitä voit siltä viedä. Mitä täällä oikein tapahtuu? Onks täällä joku pommiuhka vai? Jee, täällä oli pommiuhka. Onks sul
korvat luimussa, heiluu kone tuulessa. Saat sä tehty niistä solmun ja kuulet vielä laulun? Saaks ne viety olalle käskystä kun sotilaalle? Onks sun lupa korvaa? Oh jee, vielä kerran! Ja Y. Ja K! Ja Y! Vaihdetaan levyveikat. On aika heiluttaa häntä! Oh jee, ja ei kuulu hanat! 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 Auki! Näitten makeitten lähtöjen keksiminen tulee päivä vaikeammaksi. Oi äiti, kun me oltiin lomailemassa, niin... Leipissä lapioinnu. Mä tiesin, että se lohi olisi pitänyt graavata, kun oli mahis. Hei, me päädyrettiin saapuu, hyökätkää! Täällä on vakavaa vihaa ilmassa. Mä en saa ammutuksi. Peruutus ja pisto! Veikkaa, Turbo! Antakaa tarpeeksi pitkä tanko ja tukipiste tarpeeksi vahva, niin yksikätisesti voin siirtää maapallon. Aritmetiikkaa kotitarpeisiin. Me hyökkäämme ja hyökkäämme ja hyökkäämme, kunnes pääsymme. Ja sitten hyökkäämme taas. Kenraalimajoria taistelutarpeisiin. Miksi olet täällä, vapisuttaja? Painu takaisin kentälle ja liiska ne renessanssirotat. Komentelo ei tehoesikunta kuli. Mä otan tän firman haltuuni. Mitä? Oh, tietenkin. Mutta kenen armeijalla? Sun armeijalla. Vai niin? Mutta... Ha! Oletko täysin unohtanut, että Pluton mahtava johtajisto turvaa selustani? Tarkoitat sä tätä plutolaisjohtajistoa? Tervehdys, leipäjuusto. Vai sanoisinko terve menoa, leipäjuusto? Mutta Lordi Camembert, miten voitte hylätä minut lojaaleimman kätyreistänne? Hyvin yksinkertaista, leipäjuusto. Vapisuttajalle on käyttöä ja sinulle ei ole. Joten olet nyt oman pyrstösi varassa. Heti paikalla. Minä protestoin tätä ratkaisua. Herrasmiehet, toverit, pyydän. Minä myöskin kuulun Ainiaan sorrettujen joukkoon. Olen sijaiskärsijänä sydämettömässä yritysjohdon maailman riistossa. Oh, hyvä. Se meinaa seisakin ohi. Painutaan kahvitauolle. Mulla munkkia. Oh, nuikki. Haluaisin keskustella suunnitelmasta, joka saattaisi meidät utuvesille hedelmällisellä bonuksella. Kiinnostaako? Totta kai. Teidän ylipaatunut puheisuutenne. Aina valmiina juonimaan. Haloo? Onko ketään kotona? Pelkät hiiret! Mut sä taisitkin jo tietää sen. Olette ihan oikeassa, mutta totisesti kaikesta menneestä huolimatta minä tulin tähän maallisen rauhan pyhättöön, tähän korjaamoon, tähän rasvamonttuun, tarjotakseni vilpitöntä sympatiaa toverin menetyksen johdosta. Ei se on mennyt! Se toipuu! Ei kiitos sulle ja sun metallimasille, vapisuttajalle. Yrittäkää ymmärtää. Se nikkelin nyrkki on ottanut haltunsa leipäjuustoimperiumin ja Chicago tulee olemaan hänen seuraava kohteensa. Olen kehittänyt vastasuunnitelman, mutta se vaatii meidän 3 yhteistyökykyä. Meidän 3? Siinä on ajan... Mitä sä meinaat? Haluut sä kalapateen mukaan vai? Sä sopis leveästi harautussyötiksi. Sovittu, Siika. Mut älä sit nolaa meitä. Tietenkään en. Katsos,
Olen aina haaveillut itsestäni jotakuta V-vartaloista motoristia. Viimakiduksissani, hyttyset hampaissa. Nyt, mistä saan kulkuvälineen? Syntynyt silliksi. Yes. Tää voi olla liikaa mun huolella hiotulle imagolle. Tää on vakavampaa kuin mä aluksi luulin. Mä näen näkyjä. Aha, mä tiesin. Lakkoilu ammutuimaan tyypillistä vapaustaistelijoille. Korjaan, vapaustaistelijat ja yksi tuhti turska. Vihollinen painaa päälle. Sirut sotaan. Mahtavaa. Joo! Ja ei kun kaasua pohjaan, kyläläiset. Ei kun kansalaiset. Oh man! Rätkähiiret huomattu. Ne kuuluu mulle. Hyökätkää. Suunnitelman viimeistelyvaihe, turjakkeet. Huvittakaa itseänne harhauttamalla heitä ja jättäkää loput mellakkavielialan mestarille. Äijät lähti heiluttaa häntää herättämättä mua. Hei nää kuule kesken lopu. B-komppania, C-komppania, latikia. Oh man! Täällä taas! Ja niin on materian kuristinkin entistä ehompana, kuten halusitte teidän juustaisuutenne. Edetkää kuten sovittiin, professori, mutta säästäkää hiiret ja vapisutta. Kun ensin olen nähnyt heidän tuhoavan toisensa, haluan heidät täytettynä ja topattuna, jotta voin hieraista heillä ylipäällikön petollista pärstää. Oh! Hei, siisti! Mä vaihdan tiikerisilmät tohon vihikseen. Sotavankeja koko remmi. Oppiihan olemaan. Oi! Tsiikatkaa äijät, mä hoittelen tuon. H-heikki vapisuttaja. H niinku hiire. Mikä torpedo? Mikäs tää on? Me kohdataan. Nyt kun tämä välikohtaus on takanapäin, keskitymme taas kerran keräämään kimpullisen materiakuristettuja rakennuksia. Oi, teidän ponkevuutenne. Ilmassa taitaa leijua yksi ongelma. Kokoonnutaan aamulla. Kerätään itsemme. Taistellaan. Sota ei voiteta missään pukuasussa. Ai. Oi, tietysti. Onks kaikki okei, äijät? Oh jee, vähän sodan sotkema. No ainakaan pallo ei ollut hukassa taistelun tuoksinnas. Hei Vinski, ois yksi kysymys. Ei kai sulla ollut leipäjuusto kyydistä aikaisemmin? Kaikkea